Mikael Junger, mä oon ajatellut tehdä jutun Yleisradiosta jonkinlaisen ruumiin avauksen. Onko se hyvä idea? Tai millainen idea se on? Se on loistava idea ja tosi vaikea, että voi sanoa, että onneksi olkoon ja sitten samalla, että otan osaa. Miksi se on vaikea? Suomihan on täynnä ihmisiä, jotka tuntee Yleisradion. No oikeastaan ei tunne. Siis Yle tiedetään ja siihen on totuttu, mutta kun sä sitä juttua teet, niin sä tulet huomaamaan, että ne mielipiteet lähes kaikki on sellaista pintaraapasua. Eli tavallaan toistetaan näitä jostain opittuja mieleen tarttuneita kliseitä sekä Ylen puolesta että Yleä vastaan. Mutta kun sä yrität mennä sinne sisälle, niin sun on hirveän vaikea löytää mitään. Mä oon itse ajatellut, että tämän jutun tausta-ajatuksena tai oletuksena voisi olla sellainen ajatusleikki, että jos Yle rakennettaisiin nyt, meillä olisi tyhjä yhteiskunta ja päätettäisiin, tarvitaan ehkä jonkinlainen julkisen palvelun tiedonvälitys puulaakin, niin millainen siitä tehtäisiin nyt? Miltä tämä kysymys susta kuulostaa? Toi on todennäköisesti yksi parhaista tulokulmista, mitä mä oon kuullut näissä Yle-jutuissa, koska toi on ennakkoluuloton ja toi tavallaan antaa mahdollisuuden ottaa kaikki nämä tämän päivän ilmiöt ja sitten peilata niitä Yleisradioon, joka kuitenkin pohjimmiltaan on 100 vuotta vanha.